On nääkin aika erilaisia hevosia. Tää on vähän tällainen menevä ja se on sellainen rauhallinen ihana. Totta. Ja on nämä aika erinäköisiä. Niin, tää on tämmönen möhkylä ja se on tällainen sporttinen kaunis. Oletko sä koskaan miettinyt, minkälainen hevonen sä haluaisit olla? En mä kyllä oo, mut ainakin olisi yhteistyöhaluisempi kuin tää möhkylä. En niin ehkä ponimainen, mut villi ja välillä vähän hankala. Ai, mitäs tarkoitat? No esimerkiksi kohtelis mua huonosti tai jotain. Miten vaikka? Puhuit pahaa selän takana. No joo, epärehellisyys on kyllä tosi inhottavaa. Missä sä olisit tosi taitava? Kyllä se ainakin esteessä hyvä, ja kyllä mä söisin kouluukin. Mut siitä herkkuen syönti olisi kyllä Kauhea ois, et varmaan. Mä enkä usko, että se olisi, koska mä pelkään pimeetä. No mut se olisi oikeesti tosi hienoa olla niin hieno hevonen, että esitys jossain pimeässä showssa ja saisit ainoastaan laisin valokeilassa. Nyt rupes menee kyllä niin mielenkiintoiseksi, että pitäisikö meidän kirjoittaa nää johonkin ylös? Voiko se oikeesti niin? Oh my god. Kirjoitetaan vielä ylös. Tuleeko vielä jotain mieleen? Ei ainakaan mulle. Eiks tässä oo aika paljon jo? Mikä lailla ne, mitä me haluttais olla? Tuliko sinne se, että se on luotettava? Joo, ja tuli sinne se, että se pelkää pimeätä. Joo.